Moi. Mä oon Unto Ikkala. Syntynyt 81 ja asun nykyään Espoossa. Mä oon näytellyt vuodesta 2016 lähtien kaiken kokoisissa rooleissa, myös reploilla. TV:ssä, elokuvissa, mainoksissa ja teatterissa. Mun harrastuksiin kuuluu muun muassa kummallinen musiikki, tiede- ja skifinörtteily, lauleskelu, viheltely ja parkour, jota mä ohjaan myös työkseni. Ja oon päässyt sen kehonhallintaan ja luovuutta hyödyntää jonkin verran noissa näyttelemishommissakin.